Joo, muintakohan lähtee tästä käyntiin, että nämä laikkausjäysteet pitää tietää kuinka päin ne mun kädessä. Tässä pitää olla ylhäällä ja ilakkalan puolella alhaalla. Sitten väärä. Ei tule määräistä nyt kähdistä, tuohon sitä varten, kun on helppoa juottaa. Nyt pitää nostaa, näin. Nyt keri tuli onnistuu hyvin. Nyt se pannaan tuon satsin päälle, että siihen tehdään halkaasia justin eikä melkein oikean kokoinen. Kiristetään se tuota palavia vasten tuohon hyvin. Syyrä. Ja sitten juotetaan se kiinni tuosta. No, nyt se lähtee täältä irti, kun se jäystet on täällä ylhäpäin eikä alhapäin. Jos on alhapäin, niin tämä keri on tässä satsin päällä niin kuin tauti. Se ei lähde siitä. Nyt se lähti mukavasti pois. Mä jätin pätkän tuosta juottamatta sitä varten, että tuolla koneella lähtisi nyt se rullaamaan sitten oikeinpäin, jotta tämä häntäpuoli menisi mytty. Niin se vanhan tuohon väliin ja se sopii siihen justin eikä melkein. Sitten vain voimalla tuosta. Näin, niin nyt ei halkee enää kenenkään huuli siinä. Ja nyt sitten sikkikonhalla tämän Blackberry verstaan tärkein kone, niin sillä se on pohja sitten kiinni ja se lähtee näin. Ajetaan häntä pystyyn nuo. Sitten mä oon ajanut tuolla samalla koneella näihin pohjiin jo valmiiksi käänteen tuota, joka on saman suuntainen nyt kuin tämä. Ja se pannaan sitten tuohon päälle. Tuon se sattuu sinne vahingossa sopimaankin vielä. Mutta täällä on kumminkin vielä rakoja liika paljon, jotta sitä ei voi tuollaisen juottaa. Elikkä se käännetään peukalosormen, etusormen ja keskisormen ja nimettömän kanssa tuohon nuo. Ja käännetään väärinpäin tuohon nuo. Ja uudesta tuonne väliin ja sitten. Nyt pohja on Saksan hakauksessa. Nyt ei oo yhtäkään rakua mihinään päin. Elikkä voi juottaa. Menee vähän tinaa, ettei tuu konkurssi sen takia, jotta liivoa menee. Syyrää ympäriitte. Tämä pitäis jo tämän mukituota, mutta se rupio aikaa myöden tästä saunan kohdasta vuotanhan, jos ei sitä juota, niin sen takia mä juotan sen ympärinsä. Nythän on jo kaikki sen verran näveriehiä ja tuohon kannattaa vetää tinoa nyt ympäriinsä. Ai, tämä on helpoa vaihe, kun ei tarvitse kun pyöritte. Ota mukia tuu. Siinä se meni 22 senttiä ympäriinsä. No niin, nyt puuttuu enää korva. Nämäkin on verstaus tietysti taiteltu ja tehty, kova työ siinäkin. Pitää leikata sopivan mittainen pellinpala, josta sitten yksi kulma kerralla leikelhän pyörittämällä tuota kartioksi. Sen jälkeen taivutetaan reunat ja litistetään, sitten taivutetaan tämä muoto. Ja tämä tässä on kaikkien tympiin, tämä vaatimattoman näköinen, se menee pystöhön tai jää vähän vaille. Se pitää justi olla. Niin kun nyt kun sen pistää tuohon noin, niin se makaa joka taholta tuota mukiovasta. Se sitten tuohon, jottei se vähän suorahan, jottei se siristä niin kuin Peltosen Juho niittukones kurvis. Tää on sen verran kattua. No. Vähän aikaa jähtyä, että se kerkiää tarttumaan. Sitten tämä takapää pitää laittaa vielä kiinni tuolta. Onko läkkärikin herännyt tähän aamuun? Ai. Ai minä vai? Kyllä minä. No nyt sitten testataan tämä muki. Miika sitten syömään tässä.
Tulee nälkä, kun saa juosta kaikista. Meinaatko näin? Nyt voidaan kaikin todeta, jotta siinä on yksi paikka enää, joka vuotaa, mutta se on täällä suupuolella, niin annetaan olla. Tämä on enää pyyhkimistä vaille valmis ja se on sitten siinä. Kaikki pitää kumminkin, joka ainoa kappale pitää pyyhkiä nuo hapot tuosta eli syydä niin kuin pinnasta poikes. Nyt siinä Blackipellin kiilto on mukavasti näkyvä. Sievä kuppi. Kiitoksia. Näin. Se oli siinä.